Janein näkökulma. Päivä 3. Minä olen ollut tämän hullun pellön persiissä kiinni useina päiviä, enkä vieläkään ole löytänyt häntä. Minusta on tulossa levoton ja tarvitsen vettä. Voidakseni hiipiä ulos tuosta sairaalasta ilman vittu. Voidakseni hiipiä ulos tuosta saatana. Voidakseni hiipiä ulos tuosta ei ole lääkäri. Sairaala. Voidakseni hiipiä ulos tuosta sairaalasta käyttämättä tuota naurettavaa kaapua. Minun oli käytettävä sitä paskaa, minkä Jeff antoi minulle. Olen hirveä laja ja keskellä metsää. Rukoilen, että en törmää Slendermaniin. Jotkut sanovat, että hän on feikki, mutta minun maailmassani hän on tosi. No joka tapauksessa tämä on Jane, jos en kuole ja joku löytää tämän. Please polta tämä. Jane kuittaa. Kun hän oli laittanut nimikirjoituksensa, Jane lukitsi hänen päiväkirjansa ja laittoi sen hänen reppunsa sisään. Hän nousi jaloilleen, jotka olivat arat, johtuen hänen tällä hetkellä käynnissä olevastaan päättymättömästä seikkailustaan. Hän katsoi ympärilleen. Hänen musta rotkomaiset niin kuin töpselirasiat katsastivat laajaa metsää. Mitä? Hän ravisteli pois hänen niin kuin mustan kaulurihameensa ja nosti painavan huokauksen. Janein kädet kouristivat hänen suurta keittiöveistään, jonka oli toimittanut juuri hän. Hän aloitti matkansa. Lehdet ja korot naksuilivat kiviä vasten. Pitkä tuulenpuuska lensi hänen pitkän mustan feikkitukansa läpi, joka liisi hullusti, mutta kauniisti hänen päästään. Jen käänsi päänsä kohti. Tässä on nyt ongelmana se, että suomen ja englannin sanajärjestys on niin erilainen. Jen käänsi päänsä lehtien rapinaa kohden. Hän oletti, että se oli jonkinlainen otus ja jatkoi matkaansa, mutta oli nyt hieman vainoharhainen ja enemmän varovainen. Lehtien rahina kasvoi suuremmaksi. Ilman hetkenkään epäröintiä
Jane heilutti hänen keittiöveitsensä huuhtamaan kuun valoon. Hän katsoi ympärinsä ja huusi. Kuka siellä? Näytä kasvosi välittömästi tai valmistaudu saamaan veitsi kehoosi. Mitään ei ilmestynyt ja Jane kohautti olkiaan. Hän kääntyi ympäri, valmiina jatkamaan matkaansa, mutta vain tullakseen pysäytetyksi ison, pitkän ja hoikan hahmon toimesta, joka seisoi hänen edessään. Hän päästi kamalan kiljaisun, kun se alkoi juoksemaan häntä kohti. Se otti hänet kiinni sen tunnetuilla mustilla lonkeroillaan. Yksi peitti hänen suunsa. Toinen oli hänen raajoissaan ja jaloissaan. Ja toinen, joka esti häntä hänen vatsansa ympäriltä, aiheuttaen hänen menettämään hänen henkensä, niin kuin hengityskykynsä. Jane kamppaili vapaudensa puolesta, mutta menetti otteensa veitsestään, kun se tippui maahan. Hänen näkönsä alkoi muuttumaan sumuiseksi ja kaikki muuttui mustaksi. Viimeinen asia, jonka hän kuuli ja tunsi ennen kuin hän menetti tajuntansa, oli korvia särkevä kiljaisu, joka ei ollut hänestä lähtöisin, mutta jostain muusta, ja jotain todella paksua ja lämmintä. Jane haukotteli ja juoksutti sormiaan hänen feikkitukkansa läpi. Ne tulivat vastaan herkkää kuhmua ja hän vaikeroi hieman. Hän katsoi ympäriinsä ja näki, että hän ei ollut huoneessaan, mutta hän tajusi, että hän oli jonkun toisen huoneessa ja sängyssä. Hän veti alas mustan ja hieman läikykkään peiton ja näki, että toinen puoli sängystä oli petaamaton. Jane alkoi miettimään ja kysymään päässään kysymyksiä, kuten oliko minulla krapula? Ei se niin voi olla. Hän ei pystynyt muistamaan mitään ja oli huolissaan, että hän oli nukkunut jonkun kanssa ja tullut raskaaksi. Hän äkkiä otti pois lakanat ja hän äkkiä laski lakanat ja veti jalkansa esiin sängyn laidalle, jotta ne ei osuisivat maahan. Hän nousi ylös ja huomasi, että hänellä oli päällään yöasu ja hän alkoi olemaan enemmän huolissaan. Jonkun oli täytynyt pukea hänet. Hän jatkoi kohti ovea ja hellästi koski hänen kädellään oven kahvaa ja käänsi sitä. Hitaasti ja avasi sen. Ja niin se ovi avautui. Jane, nyt käytävässä,
pystyi haistamaan veren. Oliko hän ansassa tai teurastamossa? Hän askelsi varovasti ja meni olohuoneeseen, tai niin hän ajatteli. Siellä makasi vaalea herrasmies, jolla oli pitkä musta hiukset, jotka ilottuivat hänen hartioilleen asti. Hän lyhysi sohvalla ja kuorsasi kuin vanha mies. Hän ei tajunnut, kuka hän oli, johtuen siitä, että hänen hiukset olivat hänen naamansa päällään, mutta hän tiesi, että hän pelasti hänet. Peläten, että herättäisi hänet, Jane meni keittiöön ja huomasi hänen keittiöveitsensä, hänen keittiövälineet oli siellä, Janen keittiövälineet, oli siellä keittiön pöydällä odottamassa häntä. Hän vipelisi sitä kohti ja otti sen samalla mutisten. Olen iloinen, että sain sinut takaisin. Juuri silloin Jane kuuli miehen örisevän ja sen äänen, kun hän liikkui sohvallaan. Hän paniikissa etsi paikkaa minne piiloutua, mutta ennen kuin hän pystyi tekemään mitään, mies ilmestyi keittiöön hymyillen. Janen sydän jätti lyönnin välistä, kun hän tajusi, kun hän huomasi, kun hän tunnisti tuon kamalan kaiverretun hymyn ja poltetut silmäluomet. Hän nosti kätensä, veitsi korkealla ilmassa ja heijastaen valon säteen. Valitettavasti se juuri ei osunut mieheen ja hän ryntäsi häntä kohti. Ennen kuin hän pystyi reagoimaan nopeasti, Jane oli painittu maahan ja hänen veitsinsä oli varastettu ja viety lähelle hänen kaulaansa, mutta ei viiltääkseen. Mies vääntyi alas ja kuiskasi hänen korvaansa vieläkin hulluuntunut hymy kasvoillaan. Hei kulta, olet vihdoinkin herännyt. Etkö sä rakastatkin sitä juttua, jonka annoin sinulle? Mitä? Sinä tiedät, että se oli vaikeaa saada sinut siihen se. Hänen keskisormi osoitti hänen alusvaatteisiin. Mitä se tarkoitti? Jane puri hänen sormeaan, mutta se oli silti hitaasti. Jostakin on tulossa vähän tuhmaa. Äläpäs nyt vihastu sille miehelle, joka pelasti elämäsi siltä elävältä painajaiselta. Hän hymyili enemmän, saaden hänen piiletyn hymynsä kasvamaan suuremmaksi. Jane rutisi hänen kehonsa alla, kun hän
kun hän, mikä se sana on? Niin, kun hän kumartui hänen yllään. Sitten hän muisti sen tylpän veitsen, joka hänellä oli pidettynä hänen kurkkuaan vasten ja pysyi sitten paikallaan. Miksi autoit minua? Hän kysyi tukehtuen. No, minä näin neidon pulassa. Tulin pelastamaan sinut kuin supermies tulisi pelastamaan Louisin. Hän hymyili ja jatkoi. Ai niin muuten, kulta. Huomasin, että se oli minun mestariteokseni, joka oli melkein kuolemassa. Joten en voisi antaa sen tapahtua. En hän. Jane katsoi häntä tiukasti ja huudahti hänelle. Mene pois päältäni. Hän... Vittu, en mä tiedä seksisanoja suomeksi. Mä tiedän ne vaan englanniksi. Niin kun hän räpiköi lisää ja tunsi veitsen koskevan hänen ihoaan. Oi, eipäs nyt hätäillä kulta. Meillä on koko päivä. Hän virnisti hiljettävällä katseella. Janein silmät laajenivat ällötyksestä. Hän poisti kätensä hänen polviensa alta ja tarttui hänen käsiinsä. Kaivain kynsillään niihin. Äkkiä ennen kuin hän pystyisi puukottamaan häntä, Jane otti kiinni veitsestä ja tökkäisi Jeffiä jalkaan. Hän päästi ulos verta hyytävän huudon, kun hän veti pois veitsensä. Juosten pois keittiöstä, jättäen hänet sinne. Sinä pikkupaskiainen, Jeff huusi kuin hulluntunut maanikko ja istui siellä. Hänen käsi painaa hänen haavaansa saadakseen veren vuotamisen loppumaan. Hän välittömästi nousi ylös sen jälkeen, kun verenvuoto väheni ja seurasi Janein jalanjälkiä. Jane läimäytti mökin oven ja katsoi ympärilleen. Se oli hirveän himmeätä keskellä metsää ja tosi pimeää. Hän skansi metsää, jotta löytäisi paikan minne juosta. Ei mitään. Jane astui puisen portaan alas ja juoksi kauas pois. Hänen puukkonsa jättäen veriläikkiä, jotka alkoivat kuivua. Juuri sen jälkeen, kun Jane oli juossut pois, ovi avautui ja ulos tuli Jeff raivoissaan. Ja niin, veriset housut. Eikä niin kuin veriset hengenotot. Kuitenkin hullun vihaisena ja verisillä housuilla. Jotkin, tai siis osa, tahraten hänen käsiään ja valkoista huppariaan. Sinä pikkumulkku, sinun on parasta, ja tarkoitan, sinun
Aloitetaan alusta. Sinä pikkumulkku, sinun on parasta olla ikinä, ja tarkoitan ikinä, olla näyttämässä kasvojasi näillä kulmilla enää, tai muuten sinä olet kuollut. Jeff tiuskaisi häntä kohti lujaa ja meni takaisin mökkiin. Jane juoksi ihan tosi lujaa ja hänellä oli kuumia kyyneliä. Hän laski ihan pitkin. Hän tiesi vain sen, että hän ei kääntyisi takaisin eikä lopettaisi juoksemista, mutta jollain keinolla löytäisi keinon saada kosta Jeffiä kohtaan.